ollut poliisina? 26 vuotta. Siinä ajassa varmaan ehtii muodostaa käsityksen, miten nämä hommat hoidetaan. Kaikki ei pysty tähän. Vaikka olisi käynyt kouluja ja ollut ammatissa monta vuotta, niin... Sä oot ollut. Sitä suuremmat määrärahat. Teidän etu. Voisinko olla jotenkin avuksi? Voisiko saada ulostuslääkettä? Jotain tosi vahvaa. Valitettavasti. Enää 4 kerrosta. Eihän se nyt mun vika ole. Tää ei mahtunut hissiin. Toiset nokkakärryt olisi ollut ihan jees. Älä sinäkin nyt aloita. Eikö se ole ihan sama, että hikoilet sä täällä vai lenkillä? Voi herran jumala. Noniin, Steffe. Luurit korvaa. Lue tosta, mä kirjoitin sen äsken. Eikä mitään omia höpinöitä sinne väliin siitä. Halo? Green Dreamiltä päivää. Green Dreamiltä päivää. Kiinnostaisiko sinua sademetsien pelastaminen? No miksi mua semmoinen kiinnostaisi? Mitäs pojat? Älä sä rupee meittiä pojitteleen. Minä puhun nyt. Millä oikeudella sinä olet ruvennut täällä isänneksi? Kuka kysyy? Minä, Huuko Lammin pesänhoitaja. Heräsit vihdoinkin. Mahtavuutta. Ei! Mitäs jos järjestettäisiin ihan juhlat sen kunniaksi? Niin, no, meillä on kyllä jo muita suunnitelmia. Että... Suunnitelmia voi aina muuttaa. Mä tykkään tästä silileivästä. Mä rupes niin hiukoon tuolla teidän yökortteerissa, kun piti yöllä rullittaa pelkkää vettä. Ottakaa siitä voileipää. Siinä on meetrustia, juustoa, näitä kyllä piisaa. Mekin käsiksi teitä niin jumalattoman kovasti huvittavaan aiheeseen, eli seksiin. Kyseessä on kuitenkin täysin luonnollinen asia, jonka edessä jonakin päivänä teilläkin pojat vielä hymyhyytyy. Kerrot nyt. Musta tulee täti. Tommi. Onneksi olkoon. Ei, kerrotte. Okei. Me on muutettu. Joo, me ollaan muutettu. Ajaa. Ei. Joo. Mihin? Koivukylään. Koivukylä. Ihan takulla takki päälle. Mitä? No niin, hengitä. Sinä olet se aikuinen. Sinä olet se vessanpönttöpaska. Särstaa sua tahalla. Uhkailet hänestä päiväkodista.